Katsotaan pääsenkö mä ikinä edes lataamaan tätä videoa, koska tässä on taas jotain ongelmia. Perusmontoori. Pitää olla varovaisempi nyt. Mä oon niin kömpelö tänne. Mä oon niin kömpelö, kun mä teen tässä koneella näitä. Osuu aina jalka johonkin, mistä niinku sit tulee jotain kovia ääniä tämmösiä. Mun piti puhua semmosesta päivästä nuorempan, mikä on varmaan semmosin hävettävin päivä ikinä mulla. Ja jos mä keksin jotain muitakin, mulle ei tullut oikein mieleen mitään muita päiviä. Koska tää oli oikeesti niinku, tässä sai niinku hävetä muutakin kuin itteni takia. Niin, aloitetaan nyt. Tää oli siis joskus varmaan, olisiko tää ollut yläasteen kesällä. Oli ollut jotkut kotibileet tai jotkut jollain. Mielestäni oli joku muija, kenen ne kotibileet oli. Se mutsi ja ne oli pois, ne oli lähtenyt johonkin kesällä. Sitten se oli päättänyt pitää siellä bileet ja niinku bileissä yleensä käy, niin siitä saa kuulla niinku vähän enemmän porukkakin, kuin vaan se porukka, kenet sä oot halunnut kutsua sinne. Ja ne halumattomat vieraat oli tietenkin mun toiset kaverit. Ja siis se oli niinku aluksi oli silleen niinku ihan rauhallista tälleen. Ja siis mä olin niitten kaveri samalla, kun mä olin sen toisen porukan, ketä tuli sinne. Mut ne ei ollut niinku silleen kauhean hyvää. Kyllä ne niinku tunsi ne ja näin, mut ei ne niinku ikinä hengailu edes missään. Se oli lähinnä minä siitä niinku toisesta porukasta, ketä sit oli niinku hyviä kavereisen toisen porukan kanssa, ketä niinku piti ne kotibileet. Mutta se alkoi silleen että sinne tuli vähän semmoista porukkaa. Niinku että mäkään tuntenut niitä, mä tiesin ne. Mä en tuntenut niitä silleen hyvin. Siellä oli yksi mun kaveri, kenen kanssa mä olin ollut samalla luokalla. Se oli tullut semmosesta saunassa on, tiiäksä, semmonen, tai niitten saunassa oli semmonen yli tän kokoinen ikkuna. Mä en nyt tiedä näkyykö. Se oli ollut auki, niin se oli rääminen sieltä sisään. Siinä oli niinku ensimmäiset häpeämiset, kun mä näen se siellä sisällä. Ja mä tiedän, että sen ei pitäisi olla edes siellä kämpässä. Sitten ne heitti sen mun mielestä ulos melkein saman tien. Koska ei sitä nyt ollut vaikea, tiiäksä, tunnistaa, että okei, tää kaveri nyt ei kuulu tänne. Sitten me mun mielestä saatiin niinku hetki olla siinä silleen niinku rauhas ilman, että sinne tuli niinku ketään. Mutta sitten mä päätin, että niinku nyt loppu selvinpäin oleminen ja meni vähän niinku liikaa. Eikä ollut vähän niinku liikaa, vaan oikeasti liikaa. Mä olin niinku sen puolen tunnin juomisen jälkeen, mä olin varmaan vähintään puoli tuntia oksentamassa. Sitten loppujen lopuksi, kun mä olin lopettanut oksentamisen ja mulla oli niinku parantunut olo siihen kuntoon, että mä pystyin niinku liikkumaan ja tälleen. Mutta se liikkuminen ei ollut todellakaan mitään hyvää. Mut sit mä päädyin siihen, että mä olin pitämässä siellä vessassa jonkun toisen ihmisen hiuksia, kun se oksensi. Koska sillä oli pitkät hiukset, niin mä pidin sen hiuksia, ettei se oksenna kaikkia sen hiuksia. Sitten mun kaverit alkoi sanomaan just jotain, että kannattaisiko sun lähteä himaan, että toi meidän hommataan sun kyyti. Mä olin silleen, että en mä nyt vielä. Sitten ne sai jotenkin suostuteltua mut menemään. Ne sai mut suostuttua.
Uhu. Sitten ne sai mut jotenkin suostuteltua niinku lähtemään sieltä himaa. Mutta ennen kuin mä pääsin, kaverilla oli, tai ei se ollut silleen niinku kaveri tuttu enemmän. Silloin oli mopoauto, millä se heitti mut himaa. Mutta ennen kuin mä pääsin edes sinne mopoautoon, mä kaatusin sinne johonkin mettään ja hävitin mun puhelimen sinne. Se nyt ei silleen hävettänyt, koska mä oon aina. Mä hävitän kaiken. Mä en tiedä mikä siinä on. Mut siis avaimet, rahat, lompakot, kaikki kortit sun muut. Mä hävitän ne aina. Onneksi nykyään se ongelma on se, että missä ne on täällä himaassa. Mutta joo, sit mä kerron vähän, että mitä siellä bileissä oli tapahtunut siinä aikaan, kun mä olin ollut menossa kotiin. Ne mun kaverit oli tullut sinne just silloin, kun mä olin lähtenyt, tai hetki sen jälkeen. Mä voin sanoa, hävetti vittu hiuko. Mä tiedän, niitä ei välttämättä hävettänyt, mutta ne oli mennyt sinne just koputtelemaan ensin ja kysynyt tyyliin, että pääseekö niinku tulee sisältä tai pääseekö tänne bileisiin ja näin. Ja sit kun niillä oltiin sanottu ei, ne oli alkanut kiipeä sinne talojen katolta ja mennyt sieltä niinku yläkerran parvekkeesta siihen sisälle. Kaikki toi niinku, että ne pakottaa itsensä sinne, niin se on jo hävettävää. Sitten mun kaveri oli halunnut polttaa jonkun tyypin vesipiippua siellä. Ja se ei ollut antanut sen polttaa tai jotain, niin se oli heittänyt sen paskaksi sinne lattialle. Sitten sen jälkeen mä olin kuullut, että yksi mun kaveri oli tapellut sen niinku sen ketä asui siinä talossa, sen isoveljen kanssa. Sitten mun kaverit oli lähtenyt sieltä kämpiltä vihdoin ja viimein. Yksi kaveri oli, en muista, oliko sillä mennyt poikki käsiin vai oliko se murtunut. Mut siellä oli ambulanssit ja kaikki. Loppujen lopuksi. Mä olin siinä kohtaa, kun nää kaikki tapahtui. Se tuttu oli heittänyt mut himaa. Mä olin mennyt meidän naapurin takapihalle makaamaan. En mä tiedä kuinka kauan mä olin maannut siitä, koska mulla ei ole mitään muistikuvaa. Mä olin siis ihan blackout kännissä. Niin, mutta mä kuulin joltain, kaveri oli vissiin jäänyt siihen hetkeksi katsomaan, että niinku mitä mä teen. Sieltä oli tullut ne naapurit huutamaan mulle, että ne soittaa poliisit, että mä oon niin kännissä. Mä olin vaan ottanut juoksujalkaa ja lähtenyt niinku himaa siitä. Sitten mulla ei ole niinku oikeasti mitään muistikuvaa tästä. Tää on kaikki joku kertonut mulla. On niinku mutsi ja sisko. Tai sit se kaveri, ketä heitti mut. Tai se tuttu, ketä heitti mut. Mutta sitten siirrytään sinne, mitä mun mutsi ja sisko ajattelee. Mä en tiedä yhtään, mitä kello oli ollut silloin, kun oli ensimmäistä kertaa alkanut miettimään, että missä mä niinku olen. Mutta mutsi oli tyyli kysynyt mun siskolta, että tietääkö se, että missä mä olen. Ja sit se on sanonut sille, että kyllä meidän on pakko lähteä kattoo sitä, että missä se on, kun ei se vastaa tai mitään. Sitten oli niinku pukenut siinä ja pukenut siinä ja ollut lähdössä. Ne oli alkanut avaamaan ovea. Ihmetellyt, että miksi ovi ei aukea kuin semmoisen ihan pienen määrän. Ne oli loppujen lopuksi saanut työnnettyä sen. Ne kattoo siitä ovesta ulos. Mä makaan siinä lattialla. Pää ovea vasten. Avain on siellä tuolla lukossa kiinni. Ja mä oon koittanut vääntää sitä. Mutta mä oon nukahtanut siihen ovelle. Sitten ne lähtee niinku kantamaan mua siitä niinku mun sänkyyn. Mutta ennen kuin ne järkeä kunnon nostaamaan mua, mä huudan niille, että rock'n'roll. Mun sisko sanoi, että mun mutsi oli sanonut sille, että tinttasenko.
nyt mennään siihen oikeesti niinku kaikista hävettävämpää juttua. Vielä kun mä olin ollut siellä bileissä, mä olin seurustellut silloin. Ja mä olin päättänyt kännispäissään. Mun tyttöystävä ei ollut silloin siellä bileissä. Koska se ei mun mielestä, mä en muista joiksi se ollenkaan. Tai jos se joi, niin sit se joi paljon vähemmän. Ja se ei oikein, musta tuntuu, että se ei tuntenut niistä kauhean montaa niistä. Koska se ei hengannut kumminkaan niinku siinä porukassa hirveesti. Ja mä olin, ja tää oli mun mielestä aika meidän suhteen alkuun silloin. Mutta kumminkin, tää siis, oh my god, mun pitää vähän valmistautua tähän. Mutta mä olin siellä bileissä ollut kännissä, kuten jo aikaisemmin sanoin. Ja mä olin päättänyt sitten lähettää sille mun tyttöystävälle vähän jotain jotain tämmönen, miten tässä sanois? Tää tuntuu niin kringiltä, kun koittaa löytää jonkun appropriate wordi tälle. Mä olin vähän sekstannut sille. Niin, tässä oli sitten käynyt niin, että aamulla kun mä heräsin himasta ja menin keittiöön hakemaan juotavaa, niin mun sisko ja äiti oli vastassa siinä keittiössä pöydällä istumassa. Ja ne kysyi multa, tai ensin ne nauroi. Sitten ne kysyi multa, että ne alkoi sanomaan siihen viestiin liittyviä asioita, mitä mä olin kirjoittanut sille mun tyttöystävälle. Ja mulle selvisi siinä kohtaa, että mä olin ollut niin kännissä, että mä olin lähettänyt sen viestin mun mutsille. Mä voin sanoa, mä ei oo vittu ikinä hävettänyt niin paljon. Siis se oli ihan järkyttävä tunne. Siis musta tuntuu, että mulla ei ikinä hävettänyt mikään asia niin paljon. Ne vaan nauraa räkättää siinä keittiössä. Ja mä oon ihan paskana silleen, ei vittu tää ei oo totta. Sitten mä menen katsomaan just, niin mä voin ois katsoa niitä viestejä, koska mulla ei ollut sitä puhelinta. Vai oisko ollut, että mä menin katsomaan jollain vanhalla puhelimella jotain WhatsApp-viestejä tai jotain. Nyt mä en kyllä muista. Tää oli vaan tämmönen. Mä sanon oikeesti, ei kannata juoda. Ei kannata juoda nuoren. Se on sit paljon parempi täysikäisen juoda. Ehkä vähän enemmän järkeä päässä. Ties. Tää ei ollut nyt kovin pitkä video. Mä jätän tätä näin. Mä toivon, että joku saa tästä hyvät naurut.